ensimmäistä paniikkikohtauksesta joka ikinen päivä. Mulla tuli useita paniikkikohtauksia päivittäin. Ja mä oon sellaiseen kaivoon, sellaiseen syvyyteen, mitä mä en ollut koskaan aikaisemmin mun elämäni aikana kokenut. Vaikka mä olin uskossa, johon edelleen, niin musta tuntui niin siltä, että mun elämä loppuu. Koska oli vaikeaa nähdä eteenpäin, kun sä oot niin syvällä ja elämä on niin pimeää. Niin mä sitten monesti vaan niin hiljaa lausuin vaan nimen Jeesus, koska mä tiesin, että tuossa nimessä on kuitenkin jotain enemmän. Kun mä itse niin näin tuon oman tilanteeni just tämmöisenä kaivona, niin Jumala puhuu mun sydämeen jotain sellaista, mikä muutti sen koko mun perspektiivin. Se oli se, että Jumala sanoi, että kaivosta on aina yksi tie ulos ja se on ylöspäin. Ja mä tiesin, että Jumala on ainut, joka voi mut sieltä kaivosta nostaa ylös. Jeesus oli mun kanssa siellä. Ja sit on ihmeellistä, että hän nosti mut sieltä ylös. Että Jeesus voi vaikuttaa niin, että mä saan olla huutamassa muille siellä, jotka on omissa kaivoissaan. Sä pääset sieltä ylös ja sun ei tarvitse kuolla sinne. Ja tää on se, mitä meidän Jeesus tekee.